vielä tuonne chattiruudun päälle myöskin. Eli tervetuloa kaikki webinaariimme kuuntelemaan, että miten sitä luontoa voidaan tuoda sisälle. Meillä on tänään Siru Heiskanen puhumassa täällä Naavasta. Siellä Siru vilkutteleekin. Me ollaan tässä Luontohyte-hankkeen toimesta järjestetty näitä erilaisia webinaareja ja työpajoja, ja tämä on yksi näistä. Meillä on tänään tosiaan tallennus täällä sitten päällä, niin voi osa katsoa tämän toiminnan tallenteenakin, että jos ei pääse paikan päälle. Mutta paikan päällä olijoille niin tiedoksi niin käytetään tuota chattia sitten tässä webinaarin aikana, niin jos on kysymyksiä, niin voi sinne laittaa niitä kysymyksiä. Ja sitten lopussa meillä on hyvin aikaa Sirun kanssa keskustella ja jutustella näistä asioista vielä sitten tarkemminkin. Meitä on täällä paikan päällä tosiaan Sirun lisäksi täältä Luontohyte-hankkeesta, ja minun nimeni on Wienbladi Sanna, ja mä voin tuossa chatti-vastaavana sitten samaan aikaan toimia ja napata chatista kysymyksiä talteen, jos Siru siinä veät luentoa. Mutta mukava, että me on saatu Heiskasen Siru tänne meille mukaan, ja Siru on tämmöinen, miten tämä nyt sanoisi, oikein pro-asiantuntija tässä, miten se luonto voitaisiin tuoda sisälle, että sulla on myöskin tuonne evoluutiobiologia ja kognitiivisen neurotieteen osaamista, mutta sitten sä oot ihan tämmöisiä viherratkaisuja toteuttanut tuolla Naavassa, että miten se luontoistettu on siellä, miten te autatte luontoistamaan asioita, ja Jyväskylässä perustettu terveysteknologiayritys, ja mä uskon, että me kuullaan tästä Naavastakin vielä tässä luennon aikana sitten lisää. Ja meitähän kiinnostaa, että miten tämä terveys- ja hyvinvointiasia kasvien avulla voidaan viedä eteenpäin ja miten ne tilat sitten voidaan luontoistaa. Mennään Sirun puheenvuoroon ja otetaan sitten lopuksi tosiaan keskusteluun enempi aikaa. Tervetuloa Siru ja kiva, kun saatiin sut mukaan. Kiitos Sanna. Jaan saman tien täältä mun näytön, niin päästään itse asiaan. No niin, näkyykö? Kyllä. Hyvin näkyy. Yes, tosiaan tervetuloa kaikille. Mun nimi on Siru ja mä työskentelen Naavalla. Ja Naava valmistaa tällaisia viherseiniä, mikä mullakin täällä takana taustalla näkyy ja mikä kuvassa näkyy ehkä vähän erinäköisinä tuotteina, että miten me tuodaan sisälle viherkasveja tällaisten viherseinien ja kalusteiden muodossa. Ja tänään mä aion puhua teille vähän tällaisesta konseptista kuin biofiilinen tilasuunnittelu ja miten me pystytään tekemään sisätiloista meille ihmisille meidän hyvinvointia ja terveyttä paremmin tukevia tiloja. Ja mun tausta on tosiaan se, että mä oon alun perin biologi. Mä oon opiskellut evoluutiobiologiaa ja sitten tällaista kognitiivista neurotiedettä, eli sitä, mitä meidän aivoissa tapahtuu. Ja mun lähtökohta sille, että miten me suunnitellaan tiloja, niin tosiaan keskittyy siihen, että mitkä on meidän ihmisen biologiset tarpeet, mitä me oikein tarvitaan sieltä meidän ympäristöltä ja miten meidän ympäristö vaikuttaa meihin sekä niin kuin fyysisesti että psyykkisesti. Ja sitten annan tuohon loppuun vielä semmoisia ihan käytännön esimerkkejä, että miten me pystytään tietyillä valinnoilla tekemään siitä meidän sisätilasta sellainen, että meillä on siellä oikeasti hyvä olla. Ja ihan parilla sanalla aloitan kertomalla vähän, että mikä tämä meidän yritys on, mikä on Naava. Jos ei ole teille vielä tuttu, niin tosiaan valmistetaan tällaisia kalustemaisia viherseiniä. Ja nämä ei ole pelkästään koristeita, vaan nämä meidän viherseinät myös puhdistaa sisäilmaa. Me ollaan tosiaan perustettu Jyväskylässä. Meillä on tällä hetkellä noin 60 työntekijää pitkin Suomea. Mä olen itse täällä Helsingin päässä istumassa, mutta meiltä löytyy toimipisteet myös Jyväskylästä ja Oulusta ja sitten Tukholmasta. Meillä on jälleenmyyjiä vähän ympäri maailmaa ripoteltuna. Ollaan noin 12 eri maassa. Me ollaan maailman myydyin viherseinä. Ollaan myyty yli 5000 tuotetta ympäri maailmaa. Ja tosiaan me myydään pääasiassa yrityksille tai julkisiin tiloihin, esimerkiksi ihan toimistoihin, kirjastoihin, sairaaloihin, kouluihin, mutta myös löytyy ihan tällaisia kotiasiakkaita meiltä. Ja
tässä näkyy vähän, että miltä nuo meidän tuotteet näyttää, eli ei ole ihan semmoisia perinteisiä, mitä viherseinästä tulee mieleen semmoisia, että koko seinä on täynnä kasveja, vaan ollaan tehty vähän erilaisella ratkaisulla, että meillä on tällaisia huonekaluja, mitä on sitten helppo siirrellä ja helppo tuoda mihin tahansa tilaan ja sitä kautta tuoda sitä luontoa sisälle mahdollisimman helposti. Ja miten tämä meidän tuote toimii, on tosiaan niin kuin, toimii semmoisena kalusteena, että sitä voi käyttää tilanjakajana, voi käyttää ihan pelkästään sisustuselementtinä, mutta tosiaan alun perin tuote on kehitetty siihen, että puhdistetaan sisäilmaa. Eli meillä jokainen kasvi täällä asuu semmoisessa omassa ruukussaan, niin kuin tästä kuvasta näkyy, ja me imetään ilmaa näiden kasvien ruukkujen läpi. Ja se, minkä takia me tehdään sitä, on se, että kasvissa on siellä juuristossa erilaisia mikrobeja, mitkä pystyy hajottamaan sit ilmasta epäpuhtauksia. Eli käytetään hyödyksi tällaista biologista ilmanpuhdistusta. Ja tosiaan pystytään tämän yhden tuotteen avulla parantamaan ilmanlaatua, ilmankosteutta, sekä tämä ilmanlaatu että sitten nämä luonnon hyvinvointivaikutukset niin vaikuttaa meidän terveyteen ja hyvinvointiin ja sitten ihan siihen, että miten me vaikka suoriudutaan meidän päivittäisistä tehtävistä. Ja nyt se, mistä mä aion puhua vähän enemmän, niin on nimenomaan tämä luonnon vaikutus, että miksi meidän pitäisi tuoda näitä kasveja sisätiloihin. Mitä merkitystä sillä oikein on meille, että tuodaan vaikka viherkasveja meidän työ- ja elinympäristöön. Tässä on nyt esimerkki siitä, että miltä hyvä tällainen niin sanotusti biofiilinen ympäristö näyttää. Ja nyt saattaa herätä kysymys, että mikä ihmeen biofiilinen, mitä se oikein tarkoittaa, niin tämä sana tulee kahdesta kreikan kielen sanasta. Kirjaimellisesti tarkoittaa elämää ja rakkautta, eli meidän ihmisten tällaista sisäsyntystä rakkautta kaikkia elämää ja luontoa kohtaan. Ja tämä on sellainen meidän sisään rakennettu ominaisuus, mikä on universaalisti kaikkialla maailmassa ihan kulttuurista, uskonnosta, mistä tahansa vaikuttavista tekijästä riippumatta, niin meihin geneettisesti koodattu piirre. Meidät on koodattu siihen, että me rakastetaan erilaisia luonnon elementtejä. Mutta mennään pikkasen taaksepäin, eli jos me mietitään meidän niin kuin nykyistä elinympäristöä, niin meidän maailma ja se, missä me eletään, niin on muuttunut viimeisen vähän päälle 100 vuoden aikana aika radikaalisti. Ja tässä esimerkkikuvassa nähdään, että miltä on meidän elinympäristö näyttänyt joskus 1900-luvulta ja miltä se saattaa näyttää tällä hetkellä. Eli tosiaan eletään sellaista aikaa, missä maailma urbanisoituu, eli kaupungistuu todella vahvasti. Tällä hetkellä yli 50% maailman väestöstä elää tällaisissa kaupunkiympäristöissä ja suurin osa tästä porukasta elää semmoisissa megakaupungeissa, niin kuin vaikka New York tai Hong Kong, Tokio, just tällaisissa, mitä näkyy tuossa alemmassa kuvassa. Ja ennusteiden mukaan tämä määrä tulee vaan kasvamaan koko ajan enemmän, eli suurin osa ihmisistä tulee vaan enemmän ja enemmän elämään tällaisissa tosi niin kuin kaupungistuneissa ympäristöissä. Ja se, mikä ongelma tästä syntyy, on se, että me ei olla kehitytty kaupungissa. Tämä on meille täysin uusi ympäristö. Eli me ollaan kehitytty luonnossa koko meidän evolutiivisen historian ajan. Se, miksi me olemme fyysisesti ja psyykkisesti, aivoiltamme ja keholtamme tällaisia kuin me tällä hetkellä ollaan, niin on lopputulosta siitä, että minkälaisessa vuorovaikutuksessa me ollaan oltu meidän ympäristön kanssa. Ja nyt yhtäkkiä tosi nopeasti on tapahtunut tällainen muutos, että me eletäänkin kaupungeissa. Ja vaikka olisi sellainen kaupunki, että esimerkiksi täällä Suomessa, niin meillähän on tosi hyvä tilanne, että me päästään luontoon aika helposti. Oliko se, että keskimäärin suomalaisilla ihmisillä on noin 300-600 metriä lähimpään metsään, niin kaikissa kaupungeissa tämä ei tietenkään pidä paikkaansa, vaan sinne on sitten pidempi matka, että jos sä asut Tokiossa, niin sun pitää mennä luotijunalla, että sä pääset lähimpään metsään.
Ja vaikka sinne luontoon pääsisi kaupungista, niin mehän vietetään kumminkin sisätiloissa yli 90% meidän ajasta. Eli meidän ympäristössä on tapahtunut tosi radikaali ja nopea muutos tässä muutamien satojen vuosien aikana, ja me ei olla fyysisesti eikä psyykkisesti ehditty kehittymään sen mukaisesti. Eli me edelleenkin me ollaan geneettisesti meidän esi-isien jälkeläisiä, ja nämä meidän esi-isäthän on tietenkin antaneet meille sellaiset ominaisuudet, mitkä on sopeutuneet luonnossa elämiseen. Niin mikä merkitys tällä sitten on, että meidän ympäristö on muuttunut niin radikaalisti tässä nopeasti? No, me saatetaan havaita se ihan semmoisissa vähän niin kuin tiedostamattomana asiana. Me tykätään lähteä puistoon ja me tuodaan viherkasveja sisälle. Esimerkiksi Pohjois-Amerikassa ihmiset vierailee enemmän eläintarhoissa ja akvaarioissa kuin kaikissa urheilutapahtumissa yhteensä. Eli se kaipuu sinne luontoon oikeasti on tosi vahvasti läsnä. Ja me myös ymmärretään se, että miksi me halutaan sinne luontoon. Kaikki tietää, että siellä tulee hyvä olo, rentoutuu, on parempi olla, kun me käydään luonnossa ja ollaan siellä luonnon äärellä. Mutta se, mitä ei välttämättä tiedosteta niin hyvin, on se, että mistä se johtuu, miksi meille tulee siitä hyvä olo ja miksi me halutaan olla luonnossa ja tuoda luontoa sisätiloihin. Ja yksi helppo tapa lähteä ymmärtämään tätä onkin käsitellä tätä biofilian vastakohtaa, eli biofobiaa. Eli kaikki tiedetään, että meillä on tällaisia tiettyjä pelkoja. On universaaleja pelkoja, vaikka että käärmeet ja hämähäkit ja hait ja korkeat paikat ja kaikki tällaiset on tosi sellaisia yleisiä pelkoja. Ja nehän on periytynyt meidän esi-isiltä sen takia, että jos me osataan välttää vaarallisia asioita, niin meillä on parempi mahdollisuus selviytyä ja sit siirtää meidän piirteitä eteenpäin meidän jälkeläisille. Niin samalla tavalla, kun me ollaan opittu välttämään vaarallisia asioita, niin meille on muodostunut myös samanlaisia ominaisuuksia sitä kohtaan, että me lähestytään meille ja meidän selviytymiselle oleellisia asioita. Eli biofobian kautta vältetään vaarallisia, ja biofilia taas ohjaa siihen, että me hakeudutaan meille tärkeiden asioiden ääreen. Ja se, mitä meidän elimistössä tapahtuu, jotta me osataan toimia oikealla tavalla meidän ympäristön kanssa, niin meillähän on aistit, me nähdään ja kuullaan, haistetaan, maistetaan meidän ympäristöä, ja ihan vaan sen takia, että me osataan toimia sit siellä ympäristössä oikein. Eli jos me vaikka nähdään nyt kahta erilaista maisemaa, toi mikä on tuossa ylempänä ja sitten toi mikä on alempana, niin me kerätään ensin informaatio siitä ympäristöstä meidän aisteilla, sitten tämä informaatio menee meidän aivoihin ja meidän aivot tulkitsee, että okei, no mitä se nyt tarkoittaa se, mitä me siellä nähdään ja aistitaan. Ja tuossa ylemmässä kuvassa, niin siellä näkyy kaikkia kivoja asioita, eli näkyy vettä, siellä näkyy kasvillisuutta, siellä näkyy erilaista tällaista luonnollista maisemaa ja rakennetta, niin tämä on meidän aivoille merkki siitä, että okei, täällähän on aika paljon tällaisia ominaisuuksia, mitkä on meidän selviytymisen kannalta tärkeitä, että tämä on todennäköisesti hyvä ympäristö, missä me voidaan selviytyä, lisääntyä, voida hyvin. Sitten taas toisaalta tuo alempi kuva, tuommoinen aavikko, niin se taas kertoo meidän aivoille, että okei, täällä ei ole mitään, täällä ei ole suojaa, täällä ei ole ruokaa, täällä ei ole vettä, me ei selvitä, jos me ollaan tällaisessa ympäristössä. Ja silloin meidän aivot käynnistää meissä stressireaktion ja aiheuttaa meissä tällaisen hormonaalisen reaktion sen takia, että meidän täytyy toimia. Samalla tavalla, kun me vaikka törmätään johonkin vaaralliseen eläimeen, niin meillä rupeaa syke nousee ja verenpaine kasvaa ja lihakset jännittyy, jotta me päästään siitä tilanteesta pois. Niin samat asiat pätee myös meidän ympäristöön. Jos me todetaan, että tämä ei ole meidän selviytymisen kannalta hyvä paikka, niin sitten meidän on parempi lähteä muualle ja sitten meitä alkaa stressaamaan. Ja tosiaan meidän aivothan ei osaa tunnistaa sitä, että vaikka me itse tietoisesti tiedetään, että kun me ollaan sisällä, niin siellä on kaikki, mitä me meidän selviytymiselle tarvitaan. Että ei se ole lähtökohtaisesti vaarallinen paikka, mutta jos ei me saada niitä signaaleja, mitä me ollaan koko meidän evolutiivisen historian ajan
sopeuduttu hakemaan meidän ympäristöstä, niin meillä on silti tällainen alitajuntainen prosessi siellä meidän kropassa käynnissä. Ja jos me ei nähdä niitä tiettyjä ominaisuuksia meidän ympäristöstä, niin sit meille tulee stressi. Ja tämä on sellainen asia, mikä tapahtuu tosiaan tuolla meidän tiedostamattomassa järjestelmässä, että saattaa olla tosi stressaantunut olo, mutta sä et oikein osaa sanoa, että mistä se johtuu. Ja tässä nyt on esimerkki sellaisesta ympäristöstä, mikä on kaikista ei-biofiilisin tila, mikä vaan voi olla. Ja mä luulen, että joka ikinen meistä on kokenut tämmöisen ympäristön jossain vaiheessa, on se sitten opiskellessa tai työpaikalla tai jossain muualla. Ja tämä ei todellakaan, tämä tila ole suunniteltu sen mukaan, että näillä ihmisillä olisi hyvä olla. Tämähän on suunniteltu vain sillä periaatteella, että tämä tila olisi mahdollisimman tehokas. Ja se, mitä tämmöinen tila aiheuttaa meissä, on sitten tietenkin se, että se lisää sitä stressiä, varsinkin jos tällaisessa ympäristössä pitää vaikka opiskella tai tehdä töitä, niin ei oikein tue meidän hyvinvointia. Ja katsotaan nyt, että mikä on sitten sellainen ympäristö, että miten me pystyttäisiin tekemään siitä sellainen, että se tukee näitä meidän biologisia tarpeita ja missä me voitaisiin hyvin. Se, minkä takia meidän kannattaisi tehdä meidän ympäristöstä biofilisia, niin sitä on tutkittu tosi paljon, että mitä eri asioita, mihin se meissä vaikuttaa. Ja ihan yksinkertaisimmillaan nämä tutkimukset on sellaisia, että yhdessä huoneessa on kasveja, toisessa huoneessa ei ole kasveja, ja sitten vertaillaan erilaisia asioita, mitataan meistä ihmisistä erilaisia ominaisuuksia ja katsotaan, että kummassa tilassa me ollaan voitu paremmin. Näitä tutkimuksia löytyy satoja. En ole viitannut tähän edes mitään lähteitä, koska niitä on oikeasti tosi paljon, mutta ihan semmoisena niin kuin pähkinänkuoressa, niin mitä me tiedetään tutkimusten mukaan, että mitä biofiiliset ympäristöt meissä, miten ne vaikuttaa, niin ne parantaa meidän keskittymiskykyä, meidän muistia, tuottavuutta, meidän kognitiivisia kykyjä, eli esimerkiksi semmoista, että miten hyvin me ratkaistaan ongelmia tai pystytään tekemään päätöksiä. Me ollaan onnellisempia sellaisissa tiloissa. Meidän immuunijärjestelmä toimii paremmin, eli pysytään oikeasti fyysisestikin terveellisempinä, parantaa meidän luovuutta ja sitten myös ihan motivaatiota. Ja näiden positiivisten asioiden lisäksi niin biofiiliset ympäristöt sitten tietenkin vähentää näitä negatiivisia, että vaikka just mitä puhuttiin tuossa, että biofiiliset ympäristöt vähentää stressiä, ahdistusta, erilaisia käyttäytymiseen liittyviä häiriöitä. Esimerkiksi jos on vaikka ADHD:ta, niin biofiilinen ympäristö auttaa suoriutumaan niiden asioiden kanssa. Pystyy vähentämään myös poissaoloja, semmoista epämukavuuden tunnetta, että miten mukavaksi me tunnetaan itsemme siellä meidän ympäristössä, laskee verenpainetta, väsymystä ja sit vaikuttaa myös siihen, että miten yhtenäiseltä me tunnetaan, miten me tunnetaan kuuluvamme siihen yhteisöön, missä me sillä hetkellä ollaan. Jos ollaan biofiilisessä ympäristössä, niin se on yleensä myös sosiaalisesti meille parempi ympäristö. Ja kun puhutaan tästä, että miten sitten lähdetään tekemään meidän sisätiloista tällaisia biofiilisia, niin eihän tietenkään voida tehdä mitään metsää sinne sisälle, vaan pitää tällaisilla fiksuilla ratkaisuilla yrittää tuoda näitä luonnon elementtejä meidän luokse, jos ei me siellä luonnossa itse lähdetä raahaamaan sinne meidän työpöytää ja penkkiä ja tietokonetta, niin tuodaan se luonto meidän luokse. Ja nämä erilaiset tavat, miten me voidaan tätä toteuttaa, niin voidaan jakaa 3 kategoriaan. Puhutaan suorasta luontokosketuksesta. Tämä on kaikista vaikuttavin, eli se, että me tuodaan vaikka just niin kuin oikeita kasveja, meillä on vaikka ikkunasta joku maisema, tulee luonnon valoa sisälle, niin se on sitä oikeaa aitoa luontoa, joka niin kuin pystytään tuomaan jollakin tasolla sisätiloihin. Sitten tietenkin ei voida ihan kaikkia luonnon elementtejä tuoda suoraan sisälle, niin sitten me voidaan tuoda sitä
hyödyntää tälleen epäsuoralla tavalla. Eli me voidaan vähän niin kuin huijata meidän aivoja siihen, että me tuodaan asioita, jotka vähän niin kuin muistuttaa luontoa. Ja tämä voi olla sitten esimerkiksi vaikka niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin joku linnun muotoinen tai eläimen muotoinen asia. Katsotaan niitä kohta vähän enemmän esimerkkien kautta. Ja sitten on tämmöinen kolmas kategoria, puhutaan tilallisuudesta, eli siitä, että millä tavalla se sun ympäristö rakentuu, minkälaisia erilaisia paikkoja siellä on, miten hyvin sä näet vaikka sinne sun ympärille, onko sulla piilopaikkoja, näetkö sä keitä muita siellä tilassa on, ja näin poispäin. Ja tässä on nyt yksi tämmöinen esimerkkikuva, mihin mä olen laittanut tälleen, että mitä erilaisia elementtejä voidaan laittaa tilaan ja mitä ne niin kuin tälleen biofilisen suunnittelun kannalta on. Esimerkiksi tosiaan valo voi tulla erilaisista lähteistä. Se on semmoinen, mikä vaikuttaa meihin aika paljon, että mehän ollaan kehitytty tämän meidän vuorokausirytmin mukaan ja sisällä me ei samalla tavalla altistuta sille luonnolliselle valorytmille, niin me joudutaan ehkä vähän miettimään sitä tarkemmin, että miten me tehdään sisätilojen valaistuksesta semmoinen, että se noudattaa meidän luonnollista rytmiä. Se vaikuttaa meidän energiatasoihin ja meidän virkeystilaan ja kaikkeen muuhun, niin se, että sisätilassa valaistus on mahdollisimman luonnollinen, niin on tärkeää. Sitten tietenkin niiden kasvien tuominen sisälle, sellaiset sisustusratkaisut, mitkä vaikuttaa sosiaalisuuteen, on helppo mennä muiden ihmisten äärelle, mutta myös se, että on helppo mennä vaikka sinne omaan rauhaan, sekin on tärkeä biofilinen ominaisuus tilassa. Tietenkin ergonomia ja aktiivisuus, eli kun me istutaan paljon, mihin me ei evolutiivisesti olla sopeuduttu, ei meidän esi-isillä ole ollut tietokoneita, eikä pöytiä, eikä tuoleja, eikä muuta, niin meidän pitäisi tehdä meidän tiloista sellaiset, että ne tukee meidän fyysistä hyvinvointia myös mahdollisimman paljon. Ja kun tehdään näitä päätetöitä, niin tietenkin myös se, että me pysyttäisiin fyysisesti vähän aktiivisena, niin näihin asioihin pystytään vaikuttamaan meidän sisustusratkaisuilla. Akustiikka ja äänimaailma. Tosiaan näköaisti ei ole meidän ainut aisti, vaan me aistitaan meidän ympäristöä myös äänien, hajujen, muiden aistien avulla, kosketuksen avulla. Ne pitää ottaa myös huomioon, kun tehdään biofiilisiä ympäristöjä. Ruoka ja juoma on meille semmoinen tosi tärkeä asia, mitä meidän aivot ensimmäisenä haluaa nähdä sieltä meidän ympäristöstä, että onko siellä ravinteita ja onko siellä juomista meille, niin sit me ollaan jo niin kuin aika hyvillä vesillä. Ja sitten tosiaan värit ja muodot on sellaisia, minkä avulla pystytään sitten vähän niin kuin ehkä huijaamaan meidän aivoja kuvittelemaan, että me ollaan luonnollisessa ympäristössä. Ja ihan ensimmäisenä, miksi nimenomaan kasvit on se kaikista oleellisin asia, kun lähdetään suunnittelemaan biofiilistä ympäristöä? No, kasvit on yksi tosi selkeä merkki meidän aivoille siitä, että meidän ympäristössä on hirveän paljon kaikkia muita asioita, mitä me tarvitaan meidän selviytymiselle. Eli jos me ollaan jossain paikassa, missä on kasveja, niin se tarkoittaa sitä, että okei, siellä on ravintoa, ne kasvit itsessään voi olla meille ravintoa, kasvit houkuttelee muita eläimiä paikalle, ne eläimet itsessään on meille ravintoa. Jos on kasveja, niin on todennäköisesti myös vettä, on todennäköisesti sopiva lämpötila, kasvit tarjoaa meille suojaa, kasvit on ollut aina meille tällainen resurssi, että me voidaan rakentaa niistä, me voidaan käyttää niitä työkaluina, lääkinnällisinä aineina. Kasvit on ollut täällä meidän maapallolla niin paljon pidempään kuin mitä me ollaan, niin mehän ollaan kehitytty suoraan kasvien ehdoilla. Niin jos me nähdään kasveja, niin se on heti aivan hirveän suuri vaikutus meidän aivoille ja sillä, että okei, nyt täällä on meidän selviytymiselle oleellisia asioita. Ja mitä enemmän ja mitä monipuolisemmin niitä kasveja siellä ympäristössä on, niin sitä enemmän resursseja ja sitä parempi signaali meidän aivoille. Eli tosiaan se kasvien sisälle tuominen on se yksi niin kuin ykkösavainjuttu, mitä kannattaa hyödyntää. Ja
sehän tiedetään jo, että pelkästään vihreän värin näkeminen, niin se vaikuttaa meihin jo tosi voimakkaasti. Eli ihan jos ei pysty tuomaan niin kuin vaikka tällaista viherseinää sisälle, niin se, että käyttää vaikka paljon vihreitä pinta-aloja, niin sekin on jo tosi hyvä askel. Sitten tosiaan sitä ruokaa ja vettä kannattaa tuoda jollain tavalla näkyville. On se sitten vaikka, että on hedelmiä pöydällä tai vesipulloja tai kenties sitten vaikka joku vesielementti, mistä sä myös kuulet sen veden solinan, niin siitä tulee heti kans voimakkaat signaalit. Yksi asia kanssa, mitä voi hyödyntää, niin on hajumaailma tässä ruoan suhteen. Eli mehän pystytään tuomaan sisätiloihin myös erilaisia hajuja ja esimerkiksi vaikka sellaiset niin kuin sitrushedelmät tai hedelmäiset tai muut niin kuin ruoan tuoksut, mitä pystytään tuomaan sisälle, niin sekin on meidän aivoille tosi positiivinen signaali. Eli ei tarvitse pelkästään luottaa vain siihen, että tuodaan semmoisia visuaaleja elementtejä sinne sisälle, vaan sen kanssa pystyy olemaan myös aika luova. Sitten tosiaan tästä valosta, niin Suomessa meillä on valitettavasti talvi, joka toivottavasti pian loppuu. Ja kesäaikaan me saadaan paljon luonnonvaloa, jos ollaan semmoisessa tilassa, missä on isot ikkunat, mutta tosiaan aina me ei sitä valoa saada. Ja sitten kaikki varmaan tietää, että kun on pimeätä, niin väsyttää. Niin pystytään tuomaan erilaisilla teknologia-avusteisilla ratkaisuilla sitä luonnollista luonnonvaloa sisälle. On se sitten esimerkiksi vaikka tällainen kirkasvalolamppu. Mulla on itselläni kotona esimerkiksi tämmöinen herätyskello, mikä aina aamulla silleen pehmeästi herättää aamuun syttymällä pikkuhiljaa kirkkaammaksi. Ja valossa vaikuttaa myös se, että minkä värinen se valo on. Eli jos on tämmöinen punertava, himmeämpi väri, niin silloin se on meidän aivoille signaali siitä, että nyt on aika rauhoittua. Sitten taas mitä kirkkaampi ja valkoisempi se väri on, niin sitä virkeämmäksi me itsemme tunnetaan. Niin tällaiset erilaiset valaistusratkaisut vaikuttaa myös tosi voimakkaasti siihen, miten me siellä tilassa voidaan. Sitten tosiaan tämä äänimaailma, niin hyvä tapa tuoda biofiliaa eri aistien kautta sisälle on esimerkiksi laittaa vaikka linnunlauluja soimaan siihen tilaan, missä sä oikein oot, koska aika usein puhutaan tiloista niin kuin akustiikasta, että pitää saada vaimennettua niitä ääniä, mutta itse asiassa se on meille jopa negatiivinen signaali, jos on tosi hiljasta. Jos sä kuvittelet vaikka, että sä oot metsässä, niin sieltähän kuuluu hirveästi erilaisia ääniä. Siellä tuuli kahistelee lehtiä ja linnut laulaa ja kuuluu eläimiä ja kaikkea muuta. Mutta sitten jos tulee yhtäkkiä ihan hiljasta, niin silloinhan se on sulle hätäsignaali, että okei, nyt täällä tapahtuu jotain. Jos linnut lakkaa laulamasta, niin onko täällä joku petoeläin tai joku vastaava. Eli silloin tämä hiljaisuus on jopa negatiivinen signaali meille, niin se, että tuodaan sinne tilaan joku tällainen luonnollinen äänimaailma, niin sillä on myös positiivisia vaikutuksia meihin. Sitten tosiaan voidaan tuoda silleen epäsuorasti tätä luontoa sisälle myös erilaisten värien, muotojen, materiaalien avulla. Se voi olla ihan just vaikka tuommoisia lintupatsaita, mutta se voi olla vihreitä verhoja, mutta se voi olla myös niin kuin tällaisia orgaanisia muotoja. Eli me ollaan totuttu luonnossa näkemään tällaisia epäsymmetrisiä asioita, että jos sä meet katsomaan metsämaisemaa, niin ei siellä ole mitään neliön tai kolmion tai suorien viivojen mukaisia pintoja, vaan ne on aika semmoisia rosoisia ja tosi moniulotteisia. Niin se, että meidän sisustusta valittaessa valitaan semmoisia pintoja ja semmoisia muotoja ja tekstuureja, mitkä on orgaanisia, niin se on meidän aivoille myös niin kuin paljon luonnollisempaa kuin se, että on vaikka niin kuin tosi tasasta kiiltävää muovipintaa tai vastaavaa. Ja tietenkin värit myös vaikuttaa siihen tosi paljon. Sitten ergonomia, eli sisätiloihin kannattaa panostaa sit niihin ratkaisuihin, että vaikka välillä tulee seisottua tai tulee jopa käveltyä, kun tekee töitä, tai jos on jotain muita
muita vaihtoehtoja. Meillä on esimerkiksi täällä meidän toimistolla puolapuut, siellä voi käydä aina välillä roikkumassa, jos siltä löytyy myös kuntopyörä, että voit vaikka mennä palaveriin ja kuunnella sitä samalla ja polkea pyörää ja katsella ikkunasta ulos. Ja löytyy kaiken maailman muita ratkaisuja, että pysytään myös fyysisesti hyvässä kunnossa, eikä pelkästään psyykkisesti. Että se fyysinen aktiivisuus ja hyvä ergonomia vaikuttaa meihin tosi kokonaisvaltaisesti, niin sitä ei missään nimessä saa unohtaa. Sitten vielä tilallisuudesta, eli tosiaan miten sinne tilaan, missä me ollaan, niin pystyttäisiin tuomaan tällaisia erilaisia vaihtoehtoja sille, että miten sosiaalinen sä haluat olla. On hyvä olla sellaisia tiloja, että sä näet ympärillesi, koska sehän on meille siinä mielessä hyvä, että me tiedetään, ketä siellä tilassa on, joku ei pääse yhtäkkiä yllättämään meitä. Mutta sitten taas toisaalta, että sä löydät sieltä semmoisia piilopaikkoja, mihin pystyy hakeutumaan. Ja sitten on tietenkin eri tasosta vaikka työtä tai muuta, mitä sä niinku oikein teet. Tarvitset keskittymistilaa vai haluat sä jutella jonkun kanssa? Ja tällaisille eri toiminnoille tarvii kanssa vähän erilaisia tiloja. Ja meidän aivothan toimii niin, että jos me ollaan totuttu tekemään yhtä asiaa yhdessä paikassa, niin pelkästään se, että sä menet istumaan vaikka jollekin tietylle penkille, niin on sun aivoille signaali, että okei, nyt mä vaikka opiskelen, tai nyt mä oon ruokapöydän ääressä, nyt on aika syödä. Niin jos haluaa vaikuttaa myös siihen, että haluat parantaa vaikka tapoja ja on vaikka joku deadline tulossa johonkin tehtävään, niin anna sille yksi dedikoitu paikka, missä sä sitä teet. Ja aina kun sä meet siihen paikkaan, niin sun aivot rupeaa jo miettimään, että okei, nyt me ollaan tässä paikassa, missä me tehdään tätä yhtä tiettyä asiaa. Eli se tilan tuntu on myös tosi tämmöinen tärkeä ja kokonaisvaltainen asia, kun mietitään biofiilistä suunnittelua. Ja tässä vielä muutama tämmöinen kuva kollaasina esimerkkinä tästä meidän toimistosta. Näitä kaikkia elementtejä ja asioita, mitä kävin tässä just läpi, niin pystyy toteuttamaan ihan missä tahansa sisätilassa. On se sitten koti, on se sitten opiskeluympäristö, työskentelyympäristö, on se sitten julkinen tila, ihan mikä tahansa, niin kaikkia näitä elementtejä voi tuoda sisälle. Ja sitten vielä mainitsisin sen, että tämä biofiilinen tilasuunnitteluhan ei ole mikään tällainen tietty suunnittelutyyli tai sisustustyyli, vaan se pystyt tuomaan biofiilisia elementtejä, oli se sitten ihan mikä tahansa se sisustussuuntaus, mitä haluaa. Et sisustaa sitten vaikka niin kuin miten urbaanistit tai country style tai mitä tahansa, niin kaikkeen pystyy jollain tasolla tuomaan näitä biofiilisia elementtejä, että se ei niin kuin rajoita sitä sisustamista sen enempää. Ja tosiaan nämä materiaalit voin jakaa eteenpäin. Jos haluatte tietää lisää tästä meidän yrityksestä tai lukea biofiliasta lisää, niin tuolta meidän nettisivuista löytyy. Ja jos olette joskus innoissanne käymässä Helsingissä, niin meillä tosiaan löytyy täältä tämmöinen showroom, mihin me ollaan tuotu näitä erilaisia biofiilisen tilasuunnittelun ratkaisuja ja esimerkkejä, niin täällä saa tulla käymään ja tulla katsomaan, että miltä tämä näyttää. Jos ette pääse paikan päälle, niin meiltä löytyy myös tämmöinen virtuaalinen showroom tuolta meidän nettisivuilta. Kun menette sinne meidän showroom-osioon, niin pääsette virtuaalisesti kävelemään ympäri tätä meidän toimistoa. Mutta siinä mä olin melkein aikataulussa. Kiitos. Ja en tiedä, otetaanko tähän kysymyksiä vai... Otetaan. Kiitos Siru ihan valtavasti. Mulla on täällä taas kynäsauhuten mennyt ja mä uskon, että muillakin siellä kysymyksiä on. Ja kysyn jo tässä välissä, onko ok, jos sieltä tulee nyt sitten joku katsoo tallennetta ja tulee mieleen, että haluaisikin kysyä jotain, niin onko Siru sulle mahdollista laittaa vaikka sähköpostia sitten tai muuten, että löytyy vastauksia ehkä sitten lisää sieltä vielä. Joo, ja vaikka linkkarissa voi laittaa kutsua ja laittaa viestiä, että haluaa kysyä tästä jotain, niin se on hyvä tapa. Aivan mahtavaa. Päästetään täältä vauhtiin porukka. Täällä on heti käsiä pystyssä. Heli Siirillä, ole hyvä. Kiitoksia.
Joo, en tiedä, onko vaikea vai helppo kysymys, mutta tuli mieleen, että kun nuorten aivothan on siinä kehittymisvaiheessa ja tavallaan on vähän eri arvostukset kuin aikuisten aivoilla, niin miten sitten tämä ympäristö ja aivojen kehitys ja mitä nuoret haluaa, niin miten tämä asia juttelee keskenään? Joo, tosi hyvä kysymys. Musta tuntuu, että tämä prosessi on tosiaan semmoinen aika tiedostamaton, ja ainakin itse muistan, nuoruudessa oli semmoinen kausi, että ei olisi voinut vähempää kiinnostaa joku mökille meneminen, että sitten kiinnosti jotkut ihan muut asiat, mutta sitten tosiaan kyse on semmoisesta kumminkin tosi universaalista ja meihin niin kuin ihan meissä sisäsyntyisesti olevassa asiasta, että vaikka ihminen kokisi, että ei niin kuin ei ole väliä, että onko siellä nyt niitä kasveja sisällä tai jotain muuta ja ei innosta, niin ne hyvinvointivaikutukset on joka tapauksessa kaikille samat ihan iästä riippumatta. Toki toi on mielenkiintoinen, että miten niin kuin vaikuttaa kehitykseen, niin tietenkin kun kasvava nuori, niin aivot on vielä semmoisessa plastisessa tilassa, että ne siellä muokkautuu ja muuta, niin tietenkin silloin olisi tosi tärkeää, että se ympäristö on mahdollisimman suotuisa ja saadaan paljon niitä positiivisia signaaleja. Täällä oli Heli ollut selvästi samoilla linjoilla. Mä olin pohtinut tänne ihan tätä samaa ikäasiaa, että tosi hyvä kun saatiin tähänkin vastaus. Kiitos. Siellä sitten on Leena kanssa käsi pystyssä. Ole hyvä, Leena. No joo, kiitoksia. Oli tosi mielenkiintoinen esitys kyllä ja monitasoinen. Ja no eka kysymyksenä se, että sanoppa se Helsingissä se teidän osoite on tänä iltana sinne tulossa ja itse asiassa meillä on vähän väljyyttä siinä huomisessa iltapäivässä, niin voipa olla, jos se on niin kuin sitten hyvillä kulkuyhteyksillä, niin voisin kollegoitteni kanssa poiketa siinä. Joo, eli me ollaan tässä Mannerheimin tie 4, eli jos Svenska Teatteri on tuttu, niin me ollaan siinä vastapäätä. Tuossa on Ikea meidän alakerrassa ja sitten portaita pitkin pääsee tähän yläkertaan. Mä oon esimerkiksi tänään koko päivän ja koko huomisen päivän täällä, niin mulle voi laitella viestiä, niin mä voin olla vastassa. Joo, eli Mannerheimin tie numero 4. Joo, Ikea yläkerrassa. Joo, kyllä. Selvä. Joo, kiitos. Mahtavaa, pääset siellä katsomaan. Kerrohan meille sitten, Leena, mitä vielä näit, jottakahan valokuvia myöskin, jos semmoisia on mahdollista. Mutta sitten Martalla on siellä käsi pystyssä. No kyllä vaan, ja kiitos Siru paljon tästä tosi inspiroivasta sun esityksestä, että nythän me sitten jaetaan tätä meidän nuorisotyöntekijöille niin kuin suurella innolla, ja tuli mieleen semmoinen kans asia, siis esimerkiksi me ollaan Vaasan yliopistosta, meillä tehtiin valtava sisätilaremontti vasta ja vaikka kuinka annettiin syötettä kaikista ideoista ja kuvia just tästä, niin kuin, että luontoa sisälle, niin kuitenkin me päädyttiin semmoiseen aika hyvinkin tylsään ja kasvittomaan lopputulokseen. Mutta aina on toivossa hyvällä. Harmi, kun teidän showroomia ei ole Vaasassa, että olisi voinut lykätä sinne suunnittelutiimiin niin kuin vähän katsomaan, että olisi myös just tosi kiva käydä katsoa sitä teidän Helsingissä ihan konkreettista sitä paikkaa, koska se on kuitenkin eri kuin katsoa niin kuin videota, että se olisi kiva. Mutta sitten semmoinen kysymys, tiedätkö yhtään, kun teillä on valtavasti jo toimitettu niin kuin vaikka näitä naavaseiniäkin eri paikkoihin, että minkä tyyppiset niin kuin organisaatiot näitä on hankkinut, ja tiedätkö, että onko esimerkiksi Suomessa yksikään tämmöinen sote-alan toimija hankkinut näitä, niin kuin semmoiset, että asiakkaat tai potilaat pääsisivät näistä niin kuin nauttimaan? Joo, meillä on tosiaan meillä on tosi paljon kouluja ja oppimisympäristöjä, että musta tuntuu, että siellä ymmärretään nämä vaikutukset kumminkin niin kuin aika hyvin. Toki aina budjetti on se asia, että mitä säkin sanoit, että miksi varmaan on päädytty sitten semmoiseen vähän tylsään luonnottomaan ratkaisuun, niin näitä on vaikea aina sinne taloustiimille perustella, että miksi niitä kasveja tuodaan, että nehän näkee sen vaan kustannuksena. Mutta meillä on ihan niin kuin sairaaloja, apteekkeja, on
on kyllä niin kuin ihan kaiken näköisissä ja tyyppisissä tiloissa. Mä sanoisin, että meidän stereotyyppisin asiakas kumminkin on ihan joku yrityksen tilat, jotkut toimistot, missä sitten haetaan enemmän sitten tällaisia tuottavuuteen vaikuttavia tekijöitä ja viihtyvyyteen ja tällaisiin, että halutaan, että ihmiset tulee sinne toimistolle tyyppisesti. Joo, ja siis varmaan just se kustannusasia on, enkä tosiaankaan kysele sulta sen kummemmin hinnastoja, mutta siis saataisiin teidän standardein niin kuin koko, että missä niin kuin hintaluokassa se liikkuu, onko siis joku, joka käy hoitamassa sen, eli että se, joka hankkii sen, niin sen ei tarvitse tehdä sille niin kuin tavallaan ymmärtää viherkasveista yhtikäs mitään. Joo, ei tarvitse muuttua yhtäkkiä viherpeukaloksi, eli meillä tosiaan nämä meidän kaikki tuotteet toimii automaattisesti, eli meillä on etäyhteys näihin, ja me pystytään meidän oman järjestelmän kautta säätelemään sitten valaistusta ja kasteluja ja kaikkea muuta, että tällainen kun tuodaan tilaan, niin ei tarvitse asiakkaan miettiä sitä sen enempää, että meidän slogan on sellainen, että sun ei tarvitse pitää huolta kasveista, vaan anna sun kasvien pitää huolta sinusta. Ja tosiaan sen automatiikan ja teknologian lisäksi, niin kyllä meillä on huoltajia, ketkä käy välillä aina sitten trimmaamassa näitä kasveja, käy vaihtamassa tarpeen mukaan, jos joku kasvi sieltä kuolee. Mutta tämän automaation ja teknologian ansiosta niin meidän tarvitsee käydä paljon vähemmän siellä paikan päällä, jos vaikka mietitään meidän kilpailijoita. Eli meillä kasvit pysyy keskimäärin paremmin hengissä ja meillä on pienempi hiilijalanjälkikin, kun meidän ei autolla tarvitse koko ajan ravata ympäri Suomea, vaan ollaan pystytty vähentämään sitä fyysisten käyntien määrää. Ja me pääasiassa myydään näitä liisaten, eli tällaisella Nature as a Service-palvelun kautta, että kuukausimaksuun kuuluu sitten tuo itse laite ja huolto ja etäyhteydet ja takuut ja kasvienvaihdot ja ihan kaikki. Ja hinta sitten riippuu tietenkin siitä, että minkä kokoisesta mallista puhutaan. Että mullahan tässä nyt on takana tämmöinen ihan valtava, mutta sitten meiltä löytyy tällaisia ihan pieniä, mitkä mahtuu vaikka puhelinkoppiin, niin silloin puhutaan noin 100 eurosta kuukaudessa. Joo, ja just tuo, että ei ole kesäloman jälkeen semmoinen ruskea torrakko siellä vastassa, vaan se on niin kuin, joo, kyllä. Joo, kiitos. Ja oli oikeasti tosi hyvää pakettia, vaikka tiiviiseen niin kuin aikaan olit saanut niin kuin tosi kiinnostavasti paketoitua. Kiitos Martta. Mä voisin jatkaa täältä omia papereita vielä kysymyksiä muutama, kun olit ihanasti niin kuin Siru nostanut esiin, että noita selviytymisen kannalta tärkeitä elementtejä kannattaisi nyt tuoda näihin tiloihin, jotta niitä voitaisiin luonnollistaa ja saada sitä luontoa sinne. Ja siellä oli sitä turvaa ja suojaa ja lämpöä ja ruokaa ja tämän tyyppisiä asioita. Mutta onko jotain, mitä sulla tulee niin kuin vinkkinä, että älkää tuoko näitä? Nämä on tämmöisiä, mitkä ehkä ärsyttää tai ei tuo sitä turvan tuntua tai jotain, niin mitä ei kannata luonnosta tuoda tai muuten viedä tiloihin? Joo, no ei varmaan sellaisia, mitkä muistuttaa näitä tämmöisiä vaarallisia asioita, että jos sä laitat hirveän ison taulun jostain haikalasta seinälle, niin se ei varmaan vähennä stressiä. Eli tosiaan luonnosta löytyy myös niitä semmoisia asioita, mistä meidän aivot ei tykkää, niin pyritään ehkä hakemaan sit niitä sellaisia miellyttäviä asioita sieltä luonnosta sisälle. Ja yksi semmoinen niin kuin hyvä asia, mitä voi miettiä, niin on se, että jos sä menet vaikka metsään, niin minkälaisissa suhteissa siellä on erityyppisiä vaikka materiaaleja tai niin kuin tällaisia värejä tai muita muotoja. Et metsässähän niin kuin, sä et koskaan mene metsään ja ole silleen, nyt täällä on vähän liikaa kasveja, vaan se näyttää aina luonnolliselta, kun siellä on tosi paljon. Et niitä voi tuoda sisälle ihan minkä verran vaan haluaa. Mutta sitten esimerkiksi, jos kaikki pinnat on jotain kivipintaa, niin sitten se rupeaa vaikuttaa vähän oudolta ja kolkolta, koska se ei ole sitten enää semmoinen, se on epäsopusuhtainen sen kanssa, mihin me ollaan totuttu luonnossa. Mahtava kuulla näitä vinkkejä. Tuosta olisin vielä sit kysynyt, kun teillä on aika ihana se teidän oma konsepti tuolla Naavalla ja siellä on tutkittu paljon tätä juuriston tuomaa hyötyä ilman puhtauteen ja muuten, niin onko ilman kosteudella minkälainen vaikutus? Tarviiko siitä huomioita olla?
Joo, ilmankosteudella on aika isokin vaikutus, että varsinkin täällä Suomessa, kun vaikka on talvi ja on talvipakkaset, niin se tarkoittaa sitä sisäilmalle, että täällä on tosi kuiva sisäilma. Ja kun on kuiva sisäilma, niin sehän on negatiivinen asia meidän iholle ja meidän limakalvoille, saattaa alkaa yskittää ja kutittaa ja silmiä kaihertaa, ja sitten meidän iholle ja limakalvoille saattaa muodostua ihan sen kuivuuden takia tällaisia niin kuin, pieniä haavaumia, ja sitä kautta me altistutaan helpommin esimerkiksi taudin aiheuttajille. Niin mitä kosteampi ilma on sisällä, niin sitä paremmassa kunnossa meidän iho ja pinta-ala oikein on. Ja sitten vielä lisäksi se, että mitä kosteampi ilma on, niin sitä vähemmän esimerkiksi pölyä pöllyää täällä ilmassa. Jos on tosi kuiva ilma, niin kaikki pienet pölyhiukkaset jää pöllyymään tänne ilmaan ja sitten me hengitetään ne. Sitten jos on kosteampi ilma, niin ne pölyhiukkaset itse asiassa takertuu niihin vesihiukkasiin, ja vesihiukkaset taas on sen verran painavia, että ne laskeutuu sitten alas, ja näin ne ei päädy meidän hengityselimistöön. Aivan mahtavaa. Mulla on vielä muutama kysymys. Martta nostaa tuolla kättä pystyyn. Tämä selvästi poikii meillä varmaan monta kysymystä, mutta katsotaan mitä keretään ottaa vielä. Niin Martta, ole hyvä, ota vaan tässä välissä kysymystä. No kiitos. Joo, kiitos. Niin siis semmoista mietin vielä, että kun siis sanoit just, että on hirveän paljon tutkimusta siitä, että miten nämä niin kuin kasvit ja tämä niin kuin viher tavallaan vaikuttaa niin kuin hyvinvointiin, niin miten sitten, kun teilläkin te olette paljon toimittanut jo näitä, onko joku tutkimus, mikä on ihan tehty niin kuin naavalla? Ja onko se niin kuin Suomessa vai onko se jossain teidän niin kuin näissä kansainvälisissä, ja sitten mitä siitä on tullut, ja sitten myöskin, että ihan tämmöisiä käytännön feedbackia, mitä olette saaneet teidän asiakkailta, niin niistä olisi kiva kuulla kanssa. Joo. No mä aloitan tuosta käytännön feedbackista, eli tosiaan mä aloitan ihan omista kokemuksista. Mä oon itse tietenkin tottunut työskentelemään tässä ympäristössä, missä näitä meidän tuotteita on tosi paljon. Esimerkiksi nyt mä oon tämmöisessä neuvotteluhuoneessa, missä meillä on yksi tämmöinen tosi iso tuote, niin mä pystyn olemaan täällä vaikka koko päivän, ja mulle ei tule missään vaiheessa mitään semmoista iltapäiväväsymystä tai muuta, että musta tuntuu, että täällä on oikeasti hyvä hengittää. Ja sitten kun itse on tottunut siihen, niin sitä ei edes tajua, että se on se, mikä on normaali. Sitten jos mä menen jonnekin muualle tekemään töitä ja siellä ei ole hyvä ilmanlaatu, niin mä rupeaa tunnin sisään ja väsyttää, mä en jaksa kuunnella jotain palaveria. Että kyllä se oikeasti se ilmanlaatu vaikuttaa tosi voimakkaasti siihen omaan vireystilaan, keskittymiseen, hyvinvointiin. Että kyllä sillä on iso vaikutus. Ja tosiaan ollaan tehty paljonkin erilaisia tutkimuksia. Että me ollaan myös maailman tutkituin viherseinä. Ollaan tehty ihan erilaisten niin kuin vaikka yliopistojen ja tutkimusorganisaatioiden kanssa kaiken näköistä tutkimusta, mutta sitten meillä on 3 tämmöistä ihan vertaisarvioitua tutkimusta, eli mitkä on julkaistu tieteellisissä lehdissä. Yksi näistä tutkimuksista on esimerkiksi Sydney-teknillisen yliopiston kanssa ja sitten BRE, mikä on tämmöinen vähän niin kuin brittien VTT. Heidän kanssaan ollaan tehty yksi tutkimus, sitten toinen on Itä-Suomen yliopiston kanssa, ja sitten oli vielä 3, mikä oli Luken ja Helsingin yliopiston kanssa tehty. Ja tämä oli kaikista tuorein tutkimus, mikä julkaistiin 2022 Nature-lehdessä, ja siinä me itse asiassa tutkittiin sitä, että miten ne kasvien mikropistot, kun niitä tuodaan kasveja sisälle, niin miten se mikropisto vaikuttaa meidän immuunipuolustukseen. Ja siinä tutkimuksessa todettiin, että kasvien avulla pystytään luomaan terveellisempi mikropisto myös sinne sisäympäristöön. Eli ei olla menetetty pelkästään sitä visuaalista luontokontaktia, kun ollaan siirrytty ulkolta sisälle, vaan mehän ollaan menetetty myös se fyysinen kontakti, että me ei enää oikeasti olla siellä sormet mullassa aktiivisesti, vaan sitten seurauksena sitten tästä on se, että esimerkiksi allergioiden ja tällaisten immuunipuolustussairauksien määrä on kasvanut tosi paljon, kun ei olla enää samalla tavalla luonnollisesti erilaisten mikropiston kanssa tekemisissä.
No hei, kiitos tästä. Ja siis jos mitenkään mahdollista, jos sulla kätevästi löytyy, niin olisi arvokasta, jos me saataisiin vaikka linkit näihin niin kuin julkaisuihin, niin me voitaisiin laittaa ne meidän hankkeen matskuihin myös, koska se on aina kivempi, että siis on joku kotimainen esimerkki ja sitten myös konkreettisesti tietää, että minkä näköinen se on ollut se asetelma, kun voi olla vain joku julkaisu, että siellä on ollut jotakin kasveja, niin tässä tietäisi niin kuin tarkemmin, että se on tämmöinen. Joo. Joo, meiltä löytyy sieltä meidän nettisivuiltakin, kun menee, niin sieltä löytyy semmoinen otsikko kuin tiede ja teknologia, niin sieltä pystyy käydä vielä lukemassa lisää. Aivan mahtava. Mä luulen, että me saadaan sieltä paljon tietoja ja sitten voidaan tarvittaessa vaihtaa vielä sähköpostillakin lisätutkimusajatuksia ja tietoja. Mä olisin muutaman konkreettisen. Oliko Martalla vielä, tuliko kysymystä? Ei. Tämä oli hyvä, joo, kiitos. Tämä oli hyvä, okei. Mä olisin muutaman konkreettisen näihin vielä, että mitä kannattaa tuoda, että kun me tiedetään varmaan, että se katse kiinnittyy ihmisillä ja tarvitaan myös tämmöistä visuaalista stimulointia sieltä luonnon ärsykkeistä ja muista hyviä ärsykkeitä, mutta onko jotain korkeutta, mihin sä suosittelet, että niitä kannattaisi sijoittaa, niitä erilaisia, teillä tietenkin nyt sitten on korkeutta paljonkin noissa naavan kasviseinissä, mutta onko jotain, jos tuodaan jotain elementtejä ja muuta vai onko sillä merkitystä, millä korkeudella on sijoitettu? Tosi hyvä kysymys ja vastaus siihen on, että eri korkeuksille. Eli se, miten, jos me mennään vaikka tuonne, tosiaan käytän tätä metsää esimerkkinä, että kun me mennään sinne metsään, niin meidän katsehan lähtee harhailemaan niin kuin ympäriinsä siellä pitkin erilaisia muotoja, niin se, että jos meillä on tosi niin kuin kaikki vaikka samalla tasolla, niin silloin niin kuin meidän katse ei pääse samalla tavalla liikkumaan siellä ympäristössä. Ja sillä on itse asiassa positiivisia vaikutuksia, että nimenomaan sillä, että meidän katse harhailee. Se on vähän niin kuin sitä, että meidän mieli pääsee lepäämään, koska meidän ei itse tarvitse käyttää meidän tämmöistä omaa keskittymiskykyä siihen, että me tutkitaan sitä meidän ympäristöä, vaan me pystytään antaa sen ympäristön niin kuin vangitsemaan meidän mielenkiinto, ja sillä on positiivinen vaikutus siihen, että miten me tavallaan lataudutaan ja pystytään paremmin sitten vaikka keskittymään ja suoriutumaan meidän päivittäisistä tehtävistä. Eli se, että pystytään välillä, kun tehdään vaikka jotain asiaa tietokoneella, sitten pystytään nostamaan katse ja antaa vähän silleen sekä ajatusten että katseen harhailla siellä ympäristössä erilaisissa muodoissa ja mielenkiintoisissa pinnoissa ja korkeuksilla, niin sillä on meidän aivoihin iso positiivinen vaikutus. Ja tätä voi hyödyntää ihan myös vaikka niin kuin sillä, että jos sulla on vaikka iso maalaus tai kuva jostain luonnon maisemasta, niin jo pelkästään siinä, kun meidän katse harhailee, niin se on meidän mielelle mielenkiintoinen ja se auttaa meitä palautumaan. Aivan mahtavaa, kiitos tästä. Yksi viimeinen kysymys, sitten me lähdetään ihmettelemään ja innostumaan tekemään omia sisätilojen luontoistamisia, mutta mainitsit tästä ergonomiasta ja tämmöisestä aktivoinnista, fyysisen liikkeen, ehkä siellä oli istuimia ja erilaisia pöytiä ylös ja alas säädettäviä ja tämän tyyppisiä. Jäin miettimään kahta asiaa, että onko merkitystä, että saadaan niin kuin tilalliseen ja tähän fyysisen liikkeen ihmisiä samaan suuntaan katsomaan vai vastakkain toisia niin kuin asetelmina ja sitten tämmöinen käsillä tekeminen, onko se tämmöisen fyysisen liikkeen ehkä istuimilla keinumisen ja pöytien säätämisen lisäksi, niin olisiko merkitystä, että meillä olisi jotain käsillä hipellettävää, kuten itsellä täällä nyt kynää tällä hetkellä ja muuta, mutta onko se niin kuin tähän liittyvä asia myöskin? No joo, kyllä mä sanoisin, että se saattaa monilla ihmisillä, tai ainakin itse henkilökohtaisesti koen, että jos mun täytyy vaikka kuunnella jotain, niin se, että mä saan vaikka vähän tuhertaa jotain piirustusvihkoon tai mulla on jotain, mitä mä niin kuin pyörittelen käsissä, niin se auttaa siihen keskittymiseen, että siinä on mukana fyysinen liike versus se, että mä vaan istun tässä paikoillani. Yksi hyvä kans, mikä mulle toimii ainakin henkilökohtaisesti on se, että jos on tollainen, mun mielestä yhdessä kuvassa mulla oli semmoinen pallo, missä istutaan, ja siinä voi vähän niin kuin silleen pomppia ja heilua samalla, niin se luo sitä semmoista niin kuin fyysistä aktiivisuutta siihen, se pitää sun nivelet ja lihakset liikkeessä ja sitten samalla auttaa myös siihen, että kun sä liikut, niin sun aivoissakin soljuu vähän informaatio paremmin. Aivan mahtavaa. Miten toi sitten toi samaan suuntaan? Onko sillä tavallaan, kun mainitsit tämmöisestä sosiaalisesta ulottuvuudesta, että kootaan ihmisiä yhteen tai asemoidutaan, niin onko sillä, että me ollaan niin kuin samaan suuntaan tai samalla puolella jotain tilaa, niin onko sillä mitään merkitystä? Onko sitä huomioitu näissä tutkimuksissa? No,
No, mä en ainakaan itse ole törmännyt siihen, että just tuosta olisi puhuttu, mutta mä sanoisin, että semmoinen monipuolisuus edelleen on se niin kuin avaintekijä siinä, että on erilaisia vaihtoehtoja. Toi on varmaan se hyvä näkökulma siitä asiasta, että voi hakeutua sitten tarvittaessa niihin omanlaisiin tiloihin. Aivan mahtavaa. Me on saatu kyllä semmoinen tuhti tietopaketti tästä, että tästä on hyvä jatkaa ja sitten Naavan sivuilta lisää ja tarvittaessa Sirulle voisit laittaa sähköpostia, että jos jäi vielä jollain sitten kysymyksiä mietityttämään. Iso kiitos Siru, iso kiitos sinne Naavan porukalle ja Leena taitaa siellä illalla tai huomenna käydä vielä vierailulla ja saamassa lisää tietoakin, niin sieltä ehkä kuullaan sitten lisää. Iso kiitos. Kiitos paljon. Ja laitan täältä nauhoituksen Kiitoksia pois paljon. tässä välissä.